Suomen Kennedy. Mitä on vapaus? Miten ihminen ymmärtää sanan merkityksen? Vapaus. Mikä on vapauden käsite? Suomen Kennedy on sitä mieltä, että vapaa ajattelu on kaikkein tärkeintä maailmassa. Jos ajattelun vapaus kahlitaan, ihminen on aivokuollut. Ihmisen vapaan ajattelun suurin uhka on rakkaus. Jos rakastut toiseen ihmiseen enemmän kuin omaan ajatteluusi, sinä olet hänen vankinsa. Sinun ajattelusi on hänen ajatteluaan. Rakkaus vie poikamiehen vapauden. Suomen Kennedy.